Tässä vaiheessa 3 minuutin puheenvuoro oikeusministeri Merelle, olkaa hyvä. Kiitän, arvoisa puhemies. Edustaja Meriluodolle, joka poistui täältä, niin sanoisin, mitä olen itselleni luvannut politiikassa. Olen oma itseni ja siihen kannustan. Kaikkien kannattaa alkaa esittämään mitään muuta, mitä on. Mutta menen tähän itse asiakokonaisuuteen. Täällä edustaja Hoskonen ja edustaja Pitko molemmat toivat esille, että he kiirehtivät hallitusta muun muassa siinä, että velkatie on käyty loppuun, totesi edustaja Hoskonen, ja edustaja Pitko totesi tästä metsien suojelusta, että tehkää nopeasti. Haluan nyt muistuttaa, että me olemme olleet tässä noin vuorokauden vallassa ja te olette luovuttaneet salkut eilen. Teillä oli aikaa 4 vuotta ja minusta tämä nyt on melko huvittavaa. Ymmärtäisin vielä puolueelta, esimerkiksi Liike Nytiltä, joka ei ole ollut hallituksessa, mutta te olette noin vuorokausi sitten luovuttaneet vallan pois, niin on vähän kohtuutonta puhua siitä, että pistäkääs nyt vauhtia, tuntuu, että vähän kestää. Sitten otan esille sen, että täällä vihreinen edustaja Elo totesi, että täällä ei ole mitään eläimille. No nyt ei ole tullut luettua sitten esimerkiksi sivu 195. Tarkastelemme eläinsuojelurikosten rangaistuksia ja arvioidaan mahdollisuudet pidentää eläintenpitokieltoja ja valvontaa. Tämä on nimittäin sellainen asia, että eläintenpitokielot on meillä aika lyhyitä ja niistä tiedonsaanti on aika huonoa. En nyt muista kyllä sellaista hallitusta, joka olisi eläintenpitokieloista tehnyt hallitusohjelmakirjausta, että kannattaisi lukea tämä, ettei kävisi niin kuin vasemmistonuorille, että sanovat, että huono on lukematta, koska näin ei ole. Sitten edustaja Räsänen totesi, hänkin on tässä lähtenyt, että tästä puuttuu oikeuden tunto. No ensinnäkin me haluamme laittaa talouden kuntoon, niin kuin täällä on moneen kertaan sanottu, ja josta täällä ollaan ilmeisesti yksimielisiä. Mutta jälleen kerran on jäänyt tämä hallitusohjelma lukematta. Jos ajatellaan, että me turvataan oikeusvaltio ja esimerkiksi oikeudenhoito, joka on koko tämän prosessin selkäranka, niin kuin olen monta kertaa sanonut, niin me voidaan säätää erilaisia lakeja. Jos ei ihmiset pääse oikeuteen, rikosvastuu ei toteudu, uhrit eivät saa oikeutta, niin ei meillä ole mitään oikeusvaltiota. Ja täällä on 20 sivua turvallinen ja kriisinkestävä oikeusvaltiotekstiä. Tätä ei ole ilmeisesti luettu, ja tänne on lisäpanostuksia. Muun muassa oikeudenhoitoon on 25 miljoonaa tullut lisää. Elikkä, ja samaten sisäisen turvallisuudessa on lähdetty sille linjalle, että karsitaan sieltä turhia menoja, jotka liittyy myös haitalliseen maahanmuuttoon, josta saadaan tuloja muun muassa siten, että nopeutetaan prosesseja ja ratkaistaan kansainväliset suojeluasiat pikaisesti, jotta henkilöt, jotka eivät ole oikeutettu suojaan, poistuvat täältä mahdollisimman pian. Se on myös taloudellinen kysymys. Täällä on todella paljon. Ja myös harmaaseen talouteen puututaan. Ja kyllä nyt kehottaisin tosiaan lukemaan tämän ja antamaan ministereille aikaa enemmän kuin yhden päivän. Kiitos. Kiitos, ministeri. Kiitos.